morjesta vaan, hyvää lauantai-ehtoota sitten kaikille katsojille. Se olisi sitten taas pieni unboxauksen aika. Eli mulla on tullut postista kamaa, pari pakettia ja sitten mulla on tullut tai siis ei ole tullut, vaan on ollut tässä viimeiset 3-4 kuukautta on ollut tää pinkka tässä ja nyt on meneillään sitten toiseksi viimeinen paketti. Mutta, katsotaanpa mitä sieltä löytyy. Yes, tuttu Valion paketti. Avataanpa sitten ja suojataanpa sitten. Jep, mitäs meillä on ekana? Oh my god, Generalien yö, Night of the Generals. Peter O'Toole, Omar Sharif. Joo, tää on tämmönen vanhan liiton sotaelokuva, joo, Night of the Generals. Mutta mä en kyllä ole tätä varmasti ikinä nähnyt kyllä. Vuosi on 66 ja niin kuin korkea-arvoinen tähtikaarti tässä filmissä esiintyy. Ja on ymmärtänyt, että tää on ihan mainetta kovaa suosioa nauttiva sotaelokuva. Jep, tarvii katsoa. Mikäs, Amy Pian. No joo, mitähän pian tapahtuu, jos siinä on äijä veitsi tanassa, niin voisi olettaa, että ei mitään hyvää. Se on Luilin Moxey-ohjaama, eli siis tää on varmaan taas jotain tämmöistä TV-tuotantoa. Gerrit Oyn TV-tuotanto. En tiedä siitäkään yhtään mitään, mutta no joo, tavallaan ihan aika hieno kansi kyllä. Hyvin 80-lukumainen kansi. Tässä on tietysti just tämmönen, miskä tätä sanotaan, kyllä te tiedätte. Noin kasari taivaan ranta, krominen taivaan ranta on siinä niin kuin, kyllä, kuten kunnon 80-lukuun kuuluu. Sitten meillä on Timothy Dalton elokuvassa Doctor and the Devils, Mel Brooksin tuottama, mutta tää ei olekaan mikään kyllä ihan komedia muistaakseni. Vai oliko tässä mitään hassuja? En mä muista. Mä oon tämän joskus kyllä nähnyt. Ei jäänyt mieleen mitenkään niin kuin älyttömän erikoisena filminä, mutta niin kuin, hieno kansi tässäkin. Ja Timothy Daltonin muistaakseni veti siinä ihan hyvän roolin. Ja siis kyseessähän on Freddy Francisin ohjaama elokuva. Eli siis nyt me puhutaan brittiläisestä tuotannosta sitten. No sen olisit voinut arvata ehkä jo Timothy Daltonista. Mikäs vuosi täällä tehty? Ei sano mitään, mutta niin kuin, no se on julkaistu vuonna 1986, mutta niin kuin se ei todista välttämättä mitään. Mä veikkasin 82-83, eli monta vuotta ennen Timothy Daltonista tuli sitten James Bond 2 elokuvaan. Mutta joo, mennäänpä eteenpäin. No nyt tulee sitten, ai saamari, nyt tulee vähän harvinaisempaa settiä, nimittäin Bloody Beanuts, niin kuin kurlyvideon julkaisuna. Voi perse, tää nyt on harvinaista kamaa sitten, että niin kuin, ai että, aito kurlyjulkaisu, ja tää saattaa olla harvinaisempia kurluja, mitä on julkaistu kyllä. Joo, Tom Skerrittikin siinä näyttelee sitten, ja Lito Print vuodelta 83 on tää herkkupala sitten julkaistu. Oi saakeli, en ole nähnyt, mutta niinku kyseessähän on ilmeisesti sitten joku tämmönen giallotyylinen systeemi, mutta niinku toi on erikoista, että Tom Skerrit näyttelee tässä elokuvassa. Ja vuosi oli, taisi olla tai 70-luvun alkupäästä varmaan, niin eipä taida kyllä Tom Skerrit kauheasti edes muistaa olleensa tämmöisessä erikoiselokuvassa. Joo, mennään eteenpäin. The Guns of and the Fury, erämaa taistelu. Joo, Peter Graves ja Cameron Mitchell. No sinä semmonen kaksikko, mikä taatusti lupaa aina hyvä. Ja Mr. K.Y.n julkaisu. Elokuva ei sinänsä sano mulle mitään, mutta niin kun ei tää ihan mitään yleisimpiä varmaan mistaari julkaisuja oo, mutta niin kun en mä usko, että tässä kyseessä on mikään älytön harvinaisuuskaan kyllä, mutta niin kun, ehdottomasti mielenkiintoinen kansi ja mieleen painuva sellainen, vai mitä? Sitten hei, kuulkaas, meillä on sateenkaari kansilla varustettua hemvideofilmin julkaisua, Trinity Clipper Till Ien. No saattaa olla, että mulla oli tää suomenkielinen julkaisu, mutta niin kun, siis tässähän on meillä ehtaa ruotsi julkaisua. Ja siis Ruotsissa on varmaan, oi perkele, onks tää kopio nyt, voi, BuzzFeed, no en tiedä, tää
tää näyttää aidolle kannelle, mutta niin kuin, miksi ne on tommonen teipattu päälle? En tiedä, se voi olla kyllä, että joku on teipannut siihen päälle. Siinä se muuten kyllä kasetti näyttää, en tiedä kyllä, että näyttää aika pitkälle. En tiedä, onko kyseessä kopio vai ei, mutta niin kuin anyway, ihan sama. Ruotsi julkaisut ei ole nyt niin kauhean lähellä sydäntä kuitenkaan. Mennään eteenpäin. Antaa Trinity olla. Hei, tässä on siisti kansi. Octavia. Tää on ilmeisesti joku tämmönen ihme aikuisten moderni satu. Joo, mä sen tossa just päivällä kaappasin ja no ei se kyllä kauhean hyvältä näyttänyt, täytyy kyllä myöntää. Mutta niin kuin kansi on hieno ja tyylikäs sillänsä, että tää on tällainen kokonaan valkoinen sitten ja Nordic Video julkaisema ja vuosi on näköjään 86, että kyllähän näkyy myynnissä, ei ole tosiaan niin kuin aikaisemmin herättänyt mitään mielenkiintoja, eikä se nytkään sillä lailla, mutta niin kuin kuitenkin niin siinä se nyt on sitten pyörii varmasti seuraavat 27 vuotta ennen kuin mä siihen seuraavan kerran kosken, mutta se onkin sitten jo toinen tarina. Sitten hei, tuplakappale, että nämä mä oon jo käsitellyt aikaisemmissa videoissa, eli ui, vittu, techno fucking film, vittu, technofilm ja crimeas, saatana perkele, last round, erittäin harvinainen kasetti kyllä, ja sehän löytyi tuolta jo jostain kuten myös tämä Tedeum, tääkin on varmaan, ei läheskään niin harvinainen kuin toi, mutta niin kuin, tehdäänpäs pieni vertailu, se oli, joo, tässähän oli, kato, kummakin oli Last Round ja Tedeum, mutta nämä onkin, kuulkaas niin eri kansilla. Elikkä erothan ei ole valtavat, mutta kuitenkin eroja on. Tässä on Teknofilmin julkaisu ja tässä on Fletcher-videon julkaisu. Että en mä tiedä, näissä ei varmaan sisällöisesti ole hevon vittu mitään eroa, mutta niin kuin, eikä kyllä kauheasti takakannessakaan. Jos katsotaan, ainoa, että näiden logojen paikka on eri paikassa. Tai siis niin kuin siellä lukee Fletcher-video ja tässä lukee Teknofilm ja Fletcher-video. No, en tiedä miksi näin on joskus tehty, mutta siinä nyt on kuitenkin kahdella eri kannalla tämä kyseinen mestariteos, vaikka en ole sitä ikinä nähnytkään. Ja ei nyt ihan ensimmäisenä ole katsomislistalla sekään. Mutta sitten hei, Telly Savalas, Roger Moore, David Niven ja sitten vielä Richard Roundtree ja Sonny Bono elokuvassa Pääkallo Prikaatti. Mikäs tää oli joku tylsä, tää oli paljon tylsämpi tää oikee nimi. Tää oli toi joku Escape from Athens tai jotain semmoista, eli Pääkallo Prikaatti, se on coolin niminen. Kuulit suomenkielinen nimi. Ja onhan tässä nyt kova tähtikaarti ja CBS Foxin laadukas julkaisu, kyllä. Ja tämän on joskus varmasti kiluna nähnyt, koska mä muistan, että siellä lopussa näillä natseilla oli tämmönen iso joku ohjus tai tykki TMS. Ja nämä salskeat sankarit sitten räjäyttivät sen, kuten asiaan kuuluu. Joo, muistaakseni aika jännä. Täytyy ne tutustua tähän sitten myöhemmässä vaiheessa. Yes, sir. Ja sitten täällä meillä on, kuulkaa, Stephen Kingin klassikkokuva, Maximum Overdrive. Voi vitsi, tää on kyllä todella hyvä elokuva, täytyy kyllä myöntää. Minä pidän tästä todella paljon. Joo, tässä elokuvassa ei paljon järki päätä paina, ei todellakaan. Siinä autot tulee tietoisiksi ja alkaa tappamaan ihmisiä. Mikä se, siinä ei ole sen enempää juonta. Ja plus autot, mutta myös muutkin koneet. Ja mieleen on erityisesti lapsuudesta painut se kohtaus, missä arcade-pelit herää eloon. Ja hypnotisoi sen yhden äijän ja sitten se saa sähkäri. Se oli kyllä hyvä. Mutta joo, no niin. Mullahan löytyy, tää kyllä on löytynyt jo ihan niinku jo varmasti yli 20 vuotta hyllystä, mutta niinku tää on oikeastaan vasta toinen kerta, kun mä oon nähnyt toinen kappale on käynyt hyllyssä. Ja se on sinänsä hyvä, koska tässä on oikeat kannet, koska niinku nyt on pakko kertoa tämmönen tarina, jännittävä jännitystarina siitä, että mä en nyt jaksa hakea hyllystä sitä, mutta niin kuin siinä toisessa Maximum Overdriveissa, mikä mulla on, niin siinä on kopiokannet, ja syy, miksi siinä on kopiokannet, on jännittävä, koska niin kuin se oli tulipalossa, ja sitten se oli, kato, kaverilla oli lainassa, ja sitten niiden kämppä palo, ja se suli se kansi, mutta nauha kuitenkin säilyi, se oli tosi pahalla, että ei vittu, meidän kämppä palo, mutta niin, mä teetätin sulle värikopiot tähän kanteen, eikä haittaa.
No okei, hei jätkä, sulta palo kämppä, niin en mä nyt ala valittaa niinku yhden VHS:n kansista, vaikka olis kyllä pitänyt, saatana, koska tässä on vitu hyvä filmi. Ja hei, katsotaan sitä, kun aikaisemmin oli puhe tästä 80-luvun näistä nimiplansseista, tästä Chrome-auringonlaskusta, niin siinähän on melkein sama värimaailma, Maximum Overdrivessa ja Aimissä. Eli tästä tunnistaa laadukkaan 80-luvun kyllä, ja sieltä se ei petä ikinä kyllä, saatana. Yes. Ja sitten, uhui, zombie syön paholaiset. Melko perseestä kyllä oleva filmi, mutta niin, no, tavallaan ihan kiinnostava kyllä. Ja siis löytyy kyllä aikaisemminkin hyllystä, ja nyt tässä on kaksoiskappale. Mä en kyllä tiedä, mikä tämän oikea arvo, mutta en kyllä uskoisi, että oikea arvo olisi 50 €, niin kuin se yksi tyyppi tällä hetkellä pyytää huutonetissä. Sanoisin, että varmaan niin kuin 15-20 € olisi niin kuin käypä hinta varmaan tästä. Ei sitä kyllä usein myynnissä näe. Ja ihan vänkä filmi kyllä, että niin kuin sinänsä jos ei ole nähnyt Zombies yön paholaista, niin suosittelen kyllä lämpimästi. Sitten hei, tää meillä oli just edellisessä videossa oli Blood Song, ei sitä sen enempää, en ole vieläkään katsonut sitä, näyttää kyllä niin kuin, nämä on tämmöiset ruttuset molokannet, nämä ei kyllä missään nimessä ole kyllä niin kuin esteettisesti kauhean hienot kyllä. Ei sitä, ei jaksa sen enempää siitä selittää. Sitten meillä on joku tämmönen Smokey and the Bandit-klooni, suuri pakomatka. Joo, tää on ilmeisesti näitä tämmösiä 80-luvun tissikomedioita taas, että onpas tässä pitkä takakansiteksti, hohoi, ja se on kuin kirjan lukis, kun lukee ton tossa. En aiosta lukee nyt ääneen. Tässä on tää isokokoinen aasialaisäijä, niin tää on ollut monessa filmissä, muun muassa, oliko se Showdown in Little Tokyossa vai missä toi? Se on niinku aina, kun on joku jakutsa ja siinä on semmonen isokokoinen henchman, niin toi äijä on siellä aina. Siis ei tosta kannesta, vaan se, mikä te äsken näette. Joo. Jep. Sitten hei, kuulkaa, tässä on brittikauhua, kauhujen talo. Joo, tää on ilmeisesti vähän tämmönen komediallisempi versio, elikkä tää on Cannon tuotanto, Cannon Group Incorporated, ja se on tuottanut Menahem Globan ja Yoram Globus, ja niin tää oli ohjannut toi Peter Walker, joo, sehän on tehnyt paljon hyvää brittiläistä horroria, mutta ilmeisesti tää leffa on vähän komediallisempi vedätys sitten. Joo, mene ja tiedä, koska en ole nähnyt sitä. Sitten meillä on tässä pienet paholaiset, joo, eli Bloody Birthday. Tämä on siinä mielessä mainikas kasetti, siis ei tämä julkaisu, mutta tämä Video Investin eri kansilla julkaistu, se missä on synttärikakku, mistä törröttää irti leikattuja sormia, niin se on ainoa suomenkielinen leikkaamaton versio tästä elokuvasta, ja Kolmoskanavan ja tämän Dollarivideon kasetti on kyllä leikattu, että ja muistaakseni, siis joskus mä oon aikaisemmin nähnyt ton kyllä, ja nimenomaan tän Dollar-videoversio, ja se oli just silleen, tiedätkö, että on, muistaakseni, siis voi olla, että puhun paskaa, tää on muistikuvia, tiedätkö, niin kuin 20 vuoden tai 15 vuoden takaa, että muistaakseni se oli silleen jotenkin, että se oli hidastettu ja sitten pysäytyskuvia käytetty, sillä on tosi tyhmä, että ei tarvi varsinaisesti leikata, vaan me niinku editoidaan sitä vähän uudestaan. Näyttää tosi paskalta. Mutta joo, sinänsä ihan katsottava filmi, ja kyllähän se tuolta DVD-hyllystäkin jostain löytyy. Että kannattaa katsoa, jos eteen tulee Bloody Birthday, pienet paholaiset. Ja varsinkin kannattaa korjata talteen, jos näette Video Investin julkaisun kyseistä elokuvasta. Joo, sit meillä on toinenkin Dollar-videojulkaisu. Tämä just tänään kaappasi ja tää näytti kyllä tosi boring. Eli tää on joku tämmönen 60-luvun tämmönen spektaakkeli-elokuva Spartakuksen jalanjäljessä. Ja Jack Palance näyttelee sitten ilmeisesti Genghis Khania. Minä ei sanota sekin. Genghis Khan, joo. Joo, ei siis se, tän ajan nää tämmöteet pukulavaste spektaakkelit, ja tää on varmaan halpa semmonen, niin ne ei kyllä niin kuin yhtään kiinnosta. Niin kuin, siis sillä, että, oi vittu, toki kesti yli 2 tuntia, että niin kuin, kyllä saatana, vittu, että saisi olla tylsää, että niin kuin, alkaisin kattoa sitä. Joo, en tiedä sitä. Mutta hei, kattokaa sitä. Kodinkoneliike Harjavallasta on joskus vuokrannut tätä, ja niiden puhelinnumero on ollut 939-70-450. Ja Kokemäen numero sitten taas 61995. Että niin kun, jos olette sieltä tämän joskus vuokrannut, niin mä oon tosi iloinen teidän äidin puolesta kyllä. Joo,
Mutta niin kuin jännä todeta, että niin kuin voisitte kuvitella, että tämmöisiä leffoja niin kuin vuokrattaisi jossain Gigantissa tai mitä niitä nyt enää noita kodin elektroniikka myyntifirmoja enää on jäljelläkään, niin kuin, en tiedä, mutta niin kuin olisi aika erikoista. No, mutta se oli sitä aikaa, toi 80-luku. All right! Puppet Master 2. Oh yeah! Hei, kuka tietää, onko tätä leikattu? Siis mä en löytänyt yhtäkkiä tietoa, että onko tätä leikattu tätä kakkososaa, koska sen mä tiedän, että ykkösosa on ainakin Esseltä videon julkaisuna leikattu, mutta mä en osaa sanoa, onko tää leikattu. Ja se mua vähän hämää. Siis todennäköistä, että on. Mutta niin kun en muista leffasta mitään. On se varmasti useamminkin kyllä nähnyt kyllä, mutta niin kun nyt en yhtäkkiä osaa sanoa, mitä siinä tapahtuu. Mutta niin kun, hieno kansi. Niin ja hei, poikkeuksellisen päheen takakansiteksti tässä oli. Suosikki olentomme ovat palanneet. Chester Tunneler, Pinhead, Leechwoman ja Blade ovat saaneet uuden johtajan, tulta syöksevän Torchin. Yhdessä he yrittävät kaivaa esiin rakkaan luojansa saadakseen käsinsä uutetta, joka antaa heille elämän. Uutetta. Vittu, mulla menee samat sanat sekaisin. Löytyy ainoastaan yhdestä paikasta, ihmisaivoista. Loistavaa. Loistavaa matskua. Jep. Ja sitten loistavasta matskusta puheen ollen. Mielestäni ehkä David Lynchin paras elokuva vielä tänäkin päivänä. En tiedä, Skapa on kyllä kova, mutta kyllä niin kuin Blue Velvet on kyllä niin kuin, siis on kyllä huikea rikoselokuva, eikä vähiten Dennis Hopperin ansiosta. Oi. Ja siis niin kuin mä olin ihan siinä uskossa, että mulla oli tää jo hyllyssä, mutta sit mä olin tuossa niin kuin tarkemmin katsoa, mutta mitä, ei vittu, eihän mulla ole Blue Velvetia. Siis mä olin jotenkin nähnyt unta tai jotain, että, niin kuin, että mulla on Blue Velvet, mutta niin kuin, ei mulla edes ollut DVD, mulla on minä versiona, paitsi nyt on DVD, mutta niin kuin, siinä on Blue Velvet. Kyllä, kyllä. Ja siis tämähän on K18 julkaisu, ja mä luulen, että tämä ei kuule, sitä on 86 tehty, mutta se on varmaan julkaistu 87, niin tämä ei montaa kuukautta varmaan pyörinyt suomalaisessa videovuokraamassa, kun se jouduttiin sitten keräämään pois, koska tämähän on leikkaamaton versio, eikä sitä ole ikinä leikattuna Suomessa julkaistu, mutta koska kyseessä on K18 elokuva, sitä olisi joutunut julkaiseen leikkaamaan sitten, niin kuin jos se olisi uudelleen tuotu videolle. Mutta onneksi he eivät ole semmoiseen lähtenyt, sillä olisi kyllä vaikea kuvitella, miten tuosta niin kuin leikkaisi sitten pois. No. Alright, mutta hei, siinä oli laatikko. Mennään sitten tänne mail calliin. Voi saatana, tämähän on kestänyt kohta jo 20 minuuttia. No mutta mennään nopeasti sitten tässä, että täältä tuli tämmöstä, kato, vähän natsihommaa. Holocaust 2, saakeli, onpa päräyttävä kansi, saatana. Ja niin kuin tänä päivänä, että ikinä voisi pistää hakariste niin kuin videon kanteen tolla tavalla. Mutta siihen aikaan se oli ihan ok, niin kuin, joo, vittu, tämä on kyllä cool. Ja kyseessähän on beta-kasetti sitten, että sinänsä tällä hetkellä mä en tee sitä mitään. Mutta hei, tässä on hienosti VTC:n kultakantiset kannet siis, niin kun, eli siis mä puhun nyt koteloista, eli siis nämä on selvästi noista VTC-julkaisuista, kultakantisista VTC-julkaisuista nämä kotelot. Kuka osaa sanoa, ei varmaankaan kukaan, mutta mä luulen, että siis nämä kotelot on aika harvinaisia niissä julkaisuissa, vaikka niitä julkaisuja löytyy kyllä ympäriinsä paljon, mutta niin kun mä luulen, että ne on ollut jossain ihan parissa ekassa erässä vaan nämä kultaiset kannet. Ja sitten ne VTC-äijä on varmaan sitten ajatellut, että ei vittu, nämä tulee liian kalliiksi nämä kotelot, että pistetään nyt vähän halvempia koteloita, mutta siis onhan nämä nyt hienoja saakeli. Nämä on tosi hienoja koteloita ja ne sopii kyllä hyvin kyllä VTC:n kultakantisiin julkaisuihin ja taidan tästä vaihtaa kyllä itse. Niin johonkin toiseen filmiin kannet, yeah. Sitten, oi, Nike Sound City, tai siis Walters video peräti, no niin, Kuoleman ajajat, wow, yeah, nyt näyttää olevan kyllä kaahailufilmiä, ja ai saatana, mä tykkään Walters video julkaisuista, kyllä, ne on kovia, ne on harvinaisia, ai saakeli, ja tää kolmikko ei kyllä kalliiksi tullut, että se kiitos sinne vaan myyjälle, jos tätä kuuntelet. Ai. Tää on jonkin sortin kyllä niin kuin kova otteista toimintaa sitten. Kaikkien aikojen kovin autokisa, mukana yli 500 autoa, 359 romutetaan täydellisesti. Onko joku oikeasti laskenut, että niitä oli 359, ei 357. Mutta hei, sitten tässä on Frequencia Getten tämmönen animaatiofilmi, ja en tiedä tästä mitään, paitsi sen, että tää oli eteläkorealainen tuotanto. Joo, en tiedä, tää on varmasti joku lastenfilmi, vai onko? Onko täällä ikärajaa? En mä tiedä. Mutta science fiction on kuitenkin aiheena, joten niin kun, ja ottaen huomioon, että se on science fiction, ja
Etelä-Korea, niin saattaa hyvinkin olla mielenkiintoinen julkais. Yes, okei, okay. Joo. No hei, siis no, mä nyt vähän kusetin, siis nää ei ole tullut postissa. Mä kävin tuolla kellarissa hakemaan näitä, mitkä mä aikaisemmin sinne jemmasin, että mä en niitä jaksanut silloin prosessoida, mutta nyt kun nää alkaa loppuun nämä filmit, niin hain sitten vähän lisää. Eli tässähän meillä on Mikko Niskasen suurelokuva, 8 surman luotia vuodelta 72, eli kotimaista elokuvaa. Olen joskus koulussa katsellut tämän ja muistaakseni tämä oli hyvin vaikuttava. Ja mä luin tuossa vähän aikaa sitten ton Matti Kassilan ton Elämän kerran, vai puhuks mä nyt paskaa, onks tää Matti Kassila vai mikä tää oli, kuka tää ohjaaja nyt oli, Mikko Niskasen, vittu mä sekoitin, mutta siinä sivuttiin kyllä, siinä Kassila-kirjassa sivuttiin tätä, että niin kun haluan kyllä katsoa sen uudestaan ja se oli vähän niin kuin se motiivi, miksi mä sen toin tuolta. Siitä oli joku tämmönen, Roland Joffe, who the fuck is that, mutta se on Paul fucking Newman on tässä filmissä. Joo, semmonen joku amerikkalainen thrilleri, hieno kansi, mennään eteenpäin, aika on kortilla. Tai ei ole, mutta niin kuin en jaksa tylsistyttää teitä kauheasti. Sitten joo, hei joo, kaikki varmaan, joka mut tuntee, tietää kuinka paljon mä tykkään jääkiekosta, mutta niin kuin mä nyt otin tämän, onhan tämä nyt sillain maineeltaan kyllä tosi klassinen filmi, tämä Lämäri, ja siinäkin on näköjään muuten Paul Newman, niin onkin joo. Eli siis vaikka nyt, joo, tämä on kiekkoelokuva, mutta niin kuin muista, oon mä tämän nähnyt joskus. Ja siis tämähän kaikki sen tietää, niin se keskittyy nimenomaan tuonne kaukaloväkivaltaan enemmänkin, eikä mihinkään reiluhenkiseen jääkiekkopeliin. Joten sen takia minä voin sen ehkä jopa katsoa. Sitten meillä on tätä, tämä on joku ihme juttu tämä. Jostain syystä näissä niin Egmont-filmi on julkaissut aika montakin näitä tämmöistä tanskalaista 70-luvun alun seksifilmikomedia. Ja mä jotenkin kiinnitin tähän huomioon, kun mä vähän aikaa sitten sattumalta kaappasin yhden näistä. Ja se oli joku, en nyt muista sen nimeä, Punainen rubiini tai jotain. Niin sit mä muistin, että niin joo, siellä kellarissa on lisääkin näitä. Ja tää nyt oli yksi, mikä mä löysin. Että kerää koko sarja. Mä alan meinaa näitä seksifilmiä kerätä omaa hyllyä, siis ylähylly, että lapset eivät niitä näe. No ei täällä paljon lapsia kyllä käy. Sitten joo, hei, juhuu, siinähän on kiva kansi. Coca-Cola Kid. No niin, ei nykypäivänä, ei voisi videovuokraamassa mainostaa leffaa tolla tavalla, harmi kyllä. Eli ilmeisesti kyllä niin kuin kova seksikomedia on. Seksikomedia kyllä on, Coca-Cola Kid. Joku tätä haeskeli jossain palstalla vähän aikaa sitten, en mä muista. Siitä tämä oikeastaan tuli mun mieleen. Ja täytyy kaupata se ja niin poispäin. Ja sitten hei, meillä on Argenton fenomenaa sitten siinä, joo. Eli kyseessähän on oikeastaan aika hyvä Argenton filmi. Ja varsinkin tämä alkukohtaus, missä tulee tämä tämmöinen eteerinen ja eeriä tämä goblinin musiikki, missä se kävelee siellä jossain itävaltalaisessa kylässä ja siellä ei ketään näy ja menee sinne taloon ja jaadi jaadi jaa, niin se on jäänyt mieleen kyllä varsin tunnelmallisena. Ja siis niin kuin USA-sahan tämä on Creepers nimellä ja ilmeisesti paljonkin saa lyhyempi, mikä ei varmaan ikinä tee Argento-filmille kauheasti paha. Mutta niin kuin muistaakseni Argento on ihan paremmasta päästä kyllä tämä leffa ja nyt otin sen tuosta mukaan. Kyllä mulla taisi olla DVD jostain tuolla. Joo, Donovan, Pentagonin agentti. Elikkä siis niinku, tää on niinku mikäs tää genren nimi on, tää tämmönen agentti, eurooppalainen agenttielokuva, Bond-klooni 60-luvulta. Joo, tämän mä olin jotenkin niinku syrjäyttänyt kellariin, mutta niinku jotenkin kelasin, että kyllähän tämä varmaan aika voi olla harvinaista kamaa, koska niin kuin nämä justiin Gerrit Oyn Hollywood Classics, niin siellä on pari länkkärit on harvinaisia, miksei sitten voisi olla agenttifilmetkin jo siinä. Ja sitten hei, bonarina vielä lopuksi, tämä ei ole VHS-nauha, mutta tämä sivuaa hieman siitä. Kattokaas, mitä mä tilasin. Oi, Super VHS. Oikein aito panasonickilainen Super VHS-kamera. Ja kyllä, se toimii. Ja kyllä,
siinä on aito mustavalkoinen etsinkin, kyllä. No, joku tietysti voi kysyä, että mitä vittua sä tällä teet, mutta niin kun, tää tulee erääseen Trash-videoprojektiin, mikä tossa kuvataan kevään mittaan, mutta niin kun, enpä siitä paljasta vielä sen enempää, mutta niin kun, kyseessä on kyllä hauska juttu, ja siitä tulette varmasti pitämään, jotka pidätte Trash-videosta. Ja onhan tää kyllä hieno nostalginen laite, ja aika hyvässä kunnossa näyttäisi olemaan kyllä. Tosin tässä kasettia nyt ei ole mukana, eikä mulla semmoista SVHS-C-kasettia löydykään kyllä hyllystä. Joten saadaan sitten, pitää semmoinen nauha sitten vielä ostaa ja testata sen kanssa sitten kunnolla. Joo, mutta siinä se on, ui, siinä on vittu satana aito VHS-kamera ja vittu siinä oli taas niin vitusti kyllä vilmejä, että niin kuin, ei tässä nyt varmaan niin kuin sen enempää, koska niin kuin kohta tämä on jo puolen tunnin video. Mutta hei, vielä on viimeinen laatikko, mutta niin ei ne siihenkään lopu, mutta niin kuin palataan ensi viikolla sen laatikon pari, ja voin sen verta paljastaa, että kyllä se niin kuin melkeinpä paras on jätetty viimeiseksi. Sitten, että I'll be seeing you, motherfuckers!